mua kiehtoo tommonen niin kuin kätketty kauneus. Se on vähän niin kuin, ehkä ei kovin trendikästä puhua niin kuin kauneudesta käsitteenä, mutta se on totta, se on niin kuin henkeä sataavan kaunista, maailmankaikkeus täynnä. Sellaisia muotoja ja tekstuureja ja struktuureja, jotka niin kuin koskettaa. Koko syy tämän 12 vuoden kuvausprosessiin oli itse asiassa siinä, että sellaista kuvaa ei ollut. Mä halusin tarkan kuvan linnunradasta, että mä voin tehdä niin kuvasuunnitelmia sieltä niin pitkällä polttovälillä sitten kuvata niitä kohteita. Sellaista kuvaa ei löytynyt mistään. Niin sitten mä ajattelin, että semmoinen pitää tehdä. Mä kyllä tiesin heti, että siinä menee yli 10 vuotta. Voisi jopa sanoa, että siinä yksi kuva on niin kuin melkein elämäntyö, koska siinä on niin valtavasti henkilökohtaisuutta mukana ja itse tekemistä, että sen on voisi sanoa, että se on elämäntyö. Toki en mä aio lopettaa tähän. Sitä voi syyttää mun vaimoa ihan puhtaasti. Joskus 25 vuotta sitten hän toivoi lahjaksi pientä teleskooppia joululahjaksi ja mä sitten ostin sellaisen. Pantiin pystyyn ilman mitään kokemusta teleskooppia, tarkennettiin sitä ja sitten taivaalle, siellä näkyy sellainen niin kuin kirkkaampi tähti, niin suunnattiin vaan sitä kohti tietämättä yhtään mikä se on. Osoittautui, että se oli Saturnus, niin se oli niin hurja tunne, kalpea vaalea piste siellä taivaalla, niin kellertävä kalpea piste. Yhtäkkiä osoittautui kokonaiseksi maailmaksi, joka roikkuu siellä, näkyy kuut ja ne renkaat ihan terävästi. Ja raidat siellä pinnassa, niin se oli jotenkin huikea kokemus. Ja itsellä kun on kuvataiteilija tausta, niin mä jotenkin heti halusin vangita sen tunteen ja näkymän ja sen hetken. Ja sitä mä yritän edelleenkin tehdä, että mä jäin sille reitille sitten. Että onhan se henkinenkin kokemus, en mä tätä muuten tekiskään. Yleensäkin nämä, aina kysytään, että näenkö mä ufoja ja muita tämmöisiä. No tokihan mä joka yö näen valtavan määrän ufoja, jos ajatellaan tunnistamattomia lentäviä esineitä. Tuo kiertorata on niin täynnä satelliittia ja romua, että hyvin vaikea saada yhtään kuvaa, johon niitä ei piirtyisi viivoina. Mutta jotenkin tuntuu kokemuksen perusteella, että nämä, jotka niinku kovasti puhuu ufoista ja muista, niin niiden näkeminen tuntuu olevan niinku kääntäen vernollinen taivaalle katsomisen määrään. Että ne, jotka ei oikeastaan koskaan katso taivaalle, näkee niitä paljon, ja sitten ne, jotka ammatikseen katsoo taivaalle, ei niitä näe. Siis maailmankaikkeus ei kaipaa ihmistä, se kaipaa yhtä, se on olemassa, se on vaan olemassa. Ja syyt, miksi se on olemassa, on käsittämättömiä ja mittakaavat on hurjia. Me eletään tässä maailmankaikkeudessa, mutta se maailmankaikkeus ei meitä kaipaa. Me ollaan siihen sopeuduttu, se ei ole niin kuin meitä varten. Se on olemassa ilman meitäkin ja on ollut ja tulee olemaan paljon kauemmin kuin me ollaan täällä edes ihmiskunnan rotuna. Oikeastaan voisi onnitella ihmisiä, jotka elää tänä päivänä. Tämä on ensimmäinen elossa oleva sukupolvi ihmisiä, joilla on edes teoreettinen mahdollisuus sijoittaa jonnekin itsensä maailmankaikkeudessa. Sitä tietoa ei ole ollut vielä muutamia kymmeniä vuosia sitten. Me tiedetään nyt, että me ollaan tämmöisen keskiluokkaisen galaksin hiukan vähemmän muodikkaalla kierteishaaralla oleva planeetta, jossa me asutaan tämä koko ihmiskunta.